TEA-viisarissa voit tehdä myös vertailuja ja valita vertailuun niin monta kuntaa tai aluetta kuin haluat. Löydät vertailutoiminnot tulokset näkymästä. Sivun alaosassa taulukon vieressä on aluevertailu ja vuosivertailutoiminnot. Klikkaamalla lisää alueita voit lisätä kuntia tai alueita vertailuun. Vertailuja kannattaa tehdä esimerkiksi väestöpohjaltaan samantyyppisten kuntien kesken. Valitut kaupungit tulevat näkyviin taulukkoon. Punaisella on korostettuna pääalue, joka näkyy myös viisarikuviossa. Voit myös poistaa kaupunkeja vertailusta painamalla rastia. Viisariesitys ei ole vertailussa toimivin, koska se näyttää vain yhden kunnan tai alueen tilanteen. Voit vaihtaa palkkiesitykseen. Nyt samat tiedot näkyvät sekä palkkikuviossa että sen alla olevassa taulukossa. Etenkin jos vertailtavia kuntia on monta, taulukko on usein toimiva. TEA-viisari näyttää tiedot aina valmiina yhteenvetoina, eli koko pisteet toimialoittain. Voit valita haluamasi kokonaisuuden klikkaamalla esimerkiksi taulukon tekstistä. Klikkaamalla myös kuvion teksteistä pääset aina yksittäisiin indikaattoreihin asti, joista kokonaispisteet on muodostettu. Jos haluat lähettää vertailunäkymän muille, esimerkiksi sähköpostitse, voit kopioida osoitekentän tiedot. Voit myös viedä tiedot Exceliin tai PowerPointiin.